Ja se kysyi multa puhelimessa, että miksi mä otan tän niin henkilökohtaisesti. Miksi mä otan tän niin henkilökohtaisesti? Haistakoon paskan, mä otan henkilökohtaisesti, vaikka ei tarvitsisikaan. Mulla on tapana ottaa henkilökohtaisesti. Toisaalta jos näkyy nepalilaisia lapsia lastenkodissa, niin se ei tunnu juuri miltään. Soppajano Suomessakaan ei kai tunnu miltään. Ehkä jos siellä olisi joku tuttu, mutta parempi, että ei. Enkä mä ole edes käynyt Tuusulassa, en mä tunne ketään Tuusulasta. Miksi mun pitäisi välittää? Miksi kenenkään pitäisi? Toisaalta se mummo, joka liukastui kadulla, niin sen mä nostin pystyyn. Ja sitten en kuitenkaan sanonut sen vinoon lipsahtaneesta peruukista mitään, vaan katoin, kun se tyytyväisenä viipotti menemään tekotukka naamalla. Ja nyt kun katsoo ihmisiä, niin huomaako niistä mitään? Muuttuuko niiden ilmeet tai olemus? Ehkä ne ei vielä edes tiedä tai välitä. Ja mitä helvettiä sekään mulle kuuluu. Vaikka vitun joukkopsykoosin joutumista ei pysty kestämään, sitten ne kaikki itkee yhdessä ja vollottaa, miksei me tehty mitään ja mitäköhän me olisi tehnyt. Ja ihmiset lähtee kesken päivän töistä pitää hiljaisia hetkiä ja se on jonkun mielestä tekemistä. Se on niiden oma asia. Vähän sama kuin jos mä otan henkilökohtaisesti, vaikka en edes halua. Jos mä vaan lopetan sen nyt. En enää ota henkilökohtaisesti. Antaa toisten ottaa, sitten ne päivittelee ja syö viinereitä ja muruset ropisee silitetyille paidoille ja elämä jatkuu ja läpä. On ite vaan, että kermamunkki ja kahvi. Mulla on kaikki ihan hyvin ja mukavasti ja lämpivästi ja mä toivon, että joku edes joskus halaisi mua. Jos joku edes joskus halaisi muakin.